mutta heikon ensimmäisen puolen jälkeen tietysti hyvin tyytyväinen, että et saatiin palkinto, että meidän pelillinen ilme muuttui, että on ollut meidän vahvuus tänä vuonna yleensäkin toiset puolet, ja sitten se, että me pystytään pelin sisälläkin muuntautumaan taktisesti, ja me oltiin vähän passiivisia alkuun, tai ei vähäkään mitään kotijoukkoilta ottamatta pois, että he pelasivat todella hyvin aktiivisesti. Me oltiin, ehkä se tosittain, ehkä meidän taktiikkakin oli, voi niin kuin jälkeenpäin miettiä, että onko se vähän passiivinen, mutta toiselle puolelle tultiin selvästi, niin kuin ryhmitettiinkin vähän toisella tavalla ja oltiin aktiivisempia ja rohkeampia, ja puhuttiin puolijalla, että eiköhän nyt luveta kattelua, että kun me ollaan kuitenkin täällä ihan niin kuin, ei olla yleisönä vaan vastustajana. Ja sitten mun mielestä selkeästi saatiin hyvää otetta tokalla puolijalla. Ja oikein tyytyväinen ja mun mielestä me oltiin parempia tokalla ja kotijoukko oli selvästi parempi ekalla. Mutta tietysti tyytyväinen, ei täältä hirveän helppoa pisteitä hakea. Joo, ensimmäinen puoliaika niin pelattiin sillä tavalla, kun toivoisin, että me pelataankin tietysti sillä poikkeuksella, että taisi olla 15 minuuttia pelattu, meillä taisi olla 7 tai 8 kulmaa jo, että se tehottomuus, joka meidät niin kuin tuntuu tällä hetkellä vähän riivaavan, niin olisi pitänyt pystyä vain niin kuin saamaan silloin enemmän kuin yksi maali. Eka puoliaika mun mielestä se oli niin kuin vauhdikas, se oli hyvää meidän osalta. Toinen puoliaika se jollain lailla sekos harhasyöttöä liian paljon. Paljon ja ne harhasyötöt niin kuin päästi Mypan peliin mukaan. Se tietysti, että Jolle teki hienosti maali, mutta Jolle olisi ollut erinomainen paikka siinä yksin läpipääsy tehdä maali tai syöttää Sumusalo, joka oli ihan avopaikassa. Et me ei olisi vaan pitänyt pystyä tappaa peli aikaisemmin, mutta tänään ei siihen kyetty, niin sit puolustuksessa yksi tuollainen virhe. Ja toki täytyy sanoa, että siellä oli yksi pelastus jo maaliviivaltakin, että Mypa on sitkeä vahva vastustaja ja tänään on taas tyytyminen tasapeliin.